Joo, tervehdys ja tervetuloa Territoriumsin kanavalle. Kiitos siitä. Se on essu päällä, joten se paljastaa sen, että tänään leivotaan. No, se varmaan paljastui myös sitä otsikostakin, että tänään tehdään Runebergin torttu. Kyllä, Runebergin torttu. En ole koskaan tällaista tehnyt. Yllättäen. Ja tuota noin, siihen tarvitaan tämmöisiä hieman korkeampia vuokia. Mä löysin tämmöisen lötkön tuolta kaupasta. Yllätys, että löytyy. Mun mielestä viime vuonna en löytä. Niitä on siis semmoisia metallisiakin tuota vuoka, kippoja, kuppoja, mutta tää oli aika kätevän näköinen. En paina tämmöistä silikonia pidellyt. No, kai sillä saadaan tortut aikaiseksi. Ja tuota noin, sehän kostutetaan Runebergin torttu punssilla. Ja nimenomaan arrakkipunssilla. Ja mitä on arrakki? Arrakki on tropiikista tuo viina. Alun perin tehtiin palmun mehusta, totta kai melassa ja sokeria sun muuta sinne joukkoon ja sitä sitten käyttämällä ja tislaamalla tehtiin viina. Ja arrakkihan saapui Pohjolaan 1770-luvulla Göteborgin satamaan. Ja Ruotsin Itä-Intian kauppalaivassa sitä oli ruuma täynnä ja siitä lähti sitten arrakin voitto, kun ainakin niin, ruotsalaisessa yhteiskunnassa, niin joo. Joo, niin, tämähän on ruottalaista tavaraa. Tämä on arrakkipunssi. Kyllä, se on ruottalaista arrakkipunssia. Tämä on, en ole tätäkään koskaan maistanut. Ja arrakkipunssia tehdään niin, että sen arrakkiin lisätään sitten viinaa ja annetaan käydä tammitynnyrissä. Tai käydä, siis maustua tammitynnyrissä. Laskiaisperinteisiin kuuluu myös, että tätä tarjotaan hernekeiton kanssa ja laskiaispullan kanssa lämmitettynä noin 40 asteeseen. Eli tätä voi tarjota jääkylmätä lämmitettynä. Maistetaan. Wow. Ihan jälkiruoka. Jälkiruokatavaraltahan tämä on todella makea. Kyllä, kyllä. No niin, sitten lähtee liikkeelle. Tästä piparkakkuja. Nämä pitää murustaa. Näistä tehdään jauhoa tai semmoista karkeita jauhoa. Ja kyllä se siitä lähtee. Runebergin torttu ja arrakkipunssilla kostutettuna. Let's do it. Ei näiden piparikakkujen murustamiseen tarvi mitään tehosekotinta. Paljon hauskempi keino on vetää tää kaulimella tästä. Se tulee todella nopeasti. Noin. Ja tätä tarvitaan semmonen desilitra. Sitten sekoitetaan kuivat ainekset keskenään. Tossa on sitä piparkakkumurun se desi. Mantelin rouhetta desi. Mantelin jauhetta 1,5 desiä. Noin. Vehnäjauhoa 2,5 desiä. Kaksi ja puoli, noin. Sitten ne mun mittaamat mausteet. Kardemumma, vaniljasokeria, mikä tuo? Leivinjauhe. Noin. Sekoitetaan keskenään. Se olisi siinä. Seuraava kippu. Sitten pitäisi vatkata sokeri ja voi vaahdoksi. Mun täytyy lämmittää tää ensin. Alright, otetaan taas tää norjalainen tehovatkaan, joka on samalta ajalta kuin nää Runebergin tortut. Tällä saadaan homma toimimaan. Huje! Mä en tiedä kuinka sulaa tää voin pitäisi olla, että se saadaan vaahdottumaan. Kai se, en mä tiedä. Meneekö se näin? No, sinne. Laitetaan toi joukko. Noin. Joukkoonko sinne kippoon nuolia olisi tietysti tässä. Sitten vaan. Sokerit joukko. Ja tästä tehdään vaahto.
Nää, mä en tiedä mikä on vaahto ja mikä ei. Kai tää voidaan vaahdoksi luokitella. Alright, sitten yksi kananmuna kerrallaan. Yksi. Ja tää sekoitetaan aina kananmuna kerrallaan. Kaksi. Noin. Se olisi siinä. Alright, sitten tänne kananmuna voi sokerivaahtoon niin lisätään nämä meidän jauhoseos ja kermaa. Pikku hiljaa lisätään niitä tänne. Vähän kermaa. Vähän jauhoja. Noin. Tässä muodostuu sitten se oikea taikina pikkuhiljaa. Kermaa. Jauhoja. Kyllä, kyllä. Maistetaan nyt sitten. Tää kuulkaa maistuu ihan ruuneperin torkulla. Joo, vaikka tää on siis silikoonia tää torttu muotti, niin tuota ohjeessa sanotaan, että kannattaa pikkasen laittaa rasvaa tänne reunoille. No tää nyt olisi voinut taas vähän sulampaa tää tavara. Voidellaan nyt nää sitten. Ammattilainenhan tietenkin sulattaisi sen voi ja käyttäisi pullasutin, niin taisi paljon nopeampi. Niin siis kyllähän mä tiedän mitä mä teen, mutta mä en tee kuitenkaan niin kuin mä tiedän. Näitä ei kannata ihan kukkuralle, että siinä pitää jättää semmonen sentin puolitoista vähintään tilaa, että ne vähän turpoo tuolla uunissa. Niin. Näin olen siis asian ymmärtänyt. Vähän on löysähköä tää taikina. Mut ohjeiden mukaan tehty, että no siis sillä lailla, että mä vähän sävelsin eri ohjeita. Näyttäisikö tää nyt siltä, että näistä tulisi torttuja? Painellaan kostutetulla sormilla vielä torttua tän kasaan niin sanotusti. Sitten ei muuta kuin uuni. Se olisi siinä. Se mikä siihen runeperin, tää nyt kuvastaa siihen runeperin torttaan, se mikä se sokerikuoritus siihen reunaan, niin sehän tehdään näin. Yksi desi mikä tää on? Tomusokeri. Noin. Sitten vaan yksi ruokalusikallinen vettä. Vaikuttaa tosi vähältä, mutta kohtaan tuo nähdään. Laitan pikkasen lisää vettä tuon syöpä. Laitan puolitoista. Noin. Se oli siinä 20 minuuttia aika tarkkaan. Hitokseen hyvältä näyttää. Nää testataan kuulemma niin, että lyödään tikku tonne, että jos tähän tikkuun tarttuu shittiin, niin no sit se ei oo kypsä. Täysin kypsä. No niin, nyt ne on pikkasen jäähtyneet jo tuossa noin ja nyt sitten, miten hitossa mä saan ulos tältä muotista. Lähteekö ne ihan näin? Ei lähe, noin. Eikä mikä tätä vanhaa kunnon veistä tässä.
Noin, lähtihän se sieltä. Selkeä ruunaperin torttu. Pikkasen ehkä pidempään olisi saanut kypsyä. Pitihän mun testata, että oliko se oikeasti kypsä. Ja kyllähän se oikeasti on kypsä. Että... Ja hyvältä maistuu. Ruunaperin torttu, kyllä. Laitetaan koristeet paikalle. Okei, sitten tehdään kostutus. 2 dl vettä. Mulla oli levy jäänyt päälle. Noin 2 ruokalusikallista sokeria. Noin. Toi riittää. Tehdään siis sokerisiirappi periaatteessa, simppeli. Tarvitko liueta ton sokerin tonne, niin se on siinä. Ei tätä sen enempää tarvitse keittää tosiaan. Se on siinä. Sitten se annetaan jäähtyä ja lisätään sinne se arrakipunssi. Hop. Mites nää sitten tuota kostutetaan? No, en mä tiedä, mennään nyt näin sitten, että laitetaan tuosta. Ja nämä kannattaa sitten varmasti laittaa suoraan jääkaappiin jäähtymään. Tehdään nyt yksi tällä ihan suoraan valmiiksi, niin näette miltä se näyttää. Se olisi siinä koriste. Mulla ei sellaista pursotin pussia ole, niin tuotta mennään nyt tämmöisellä pakastepussilla taas. Tuolta vaikka ton verran tonne. Noin. Okei, no niin. Noin. Ja lopuksi vielä vadelmahillo. Noin. Melkein on. Se on siinä. No niin, valmista tuli. Runebergin torttu. Ja kyllähän ne nyt näyttää ihan itse tehdyltä. Maku varmasti ratkaisee. Mä en ole itse vielä maistanut. Ystävät ovat jo maistaneet. Kovasti kehuivat. Hyviä on. Kyllähän ne nyt tämmöisiä pieni hieman tuota... hieman vinossa. Ja kotitekoisen näköisiä, mutta tuota noin. Maistetaanpa nyt sitten. Kahvin kanssa. Siitä se lähtee. Runebergin torttu. Haarukalla vai haukaten? Minä haukkaan tän tästä suoraan. Ihan helvetin. Ihan hito hyvä. Wow. Just oikein. Kostut, ehkä pikkasen enemmän olisi voinut vielä kostuttaa tätä. Mutta tuota, noin voi hyvänen aika. Erinomaista. Että sanoisi erinomaista. Eikä se loppupeleissä nyt kuitenkaan niin vaikeeta sitten ollut, että... Totta kai tällä lailla, kun eka kertaa tekee, niin on vähän sieltä häh. Mutta ei se nyt ihan niin monimutkainen ollut, että suosittelen kokeilemaan. Tulee todella hyviä. Kyllä se itse tehty torttu aina parasta. Nam nam. No niin siinä. Runebergin tortut. Done. Syökää hyvin. Oh yeah. Syömme kaikki.